Heippa! Ja tänään mä ajattelin, että mä teen semmosen kuin I Love Fall Tag. Ja siis tää oli enemmän viime vuoden juttu, mutta mä menin tehdä sen silloin jo, mutta sitten se vähän jäi. Mutta mä ajattelin, että mä teen sen nyt. Ja niin tässä mä oon ottanut kysymyksiä sekä siitä Suomen Noksesta. Siinä oli vähän eri kysymyksiä kuin siinä alkuperäisellä ulkomailta tulleessa. Mä oon vähän yhdistellyt niitä. Ja tässä on siis 10 kysymystä ja mä vastaan niihin. Ja siis kysymykset liittyy niin sanotusti tähän syksyyn. Elikkäs mennään. Ja eka kysymys on, että mikä on lempihuulipuna syksyllä? Ja itse asiassa mulla on 3. Ja siis mä en erityisesti lopulta oo se syksyytty, koska mä en erittele meikkejä syksyn ja kesän ja näin meikeiksi. Ja ekana tää huulipuna. Tää on Baulishin huulipuna. Tämmönen. Joo, mulla on nää kädessä nää toisetkin täällä. Tommonen. Ja siis tätä on itse asiassa mulla tällä hetkelläkin huulissa. Ja tää väri on 12. Mutta se ei oo nimeä. Tän värin nimeä. Tämmönen. Sitten on... Mä laitan nyt hetkessä toiselle, että mä saan näyttää näitä parhaan. Ja tää on Avonin Color Trend. Tämmönen vähän oranssihtavampi. Ja tän värin nimi on Bikini. Mutta tästä on se numero, niin se on kulunut pois, niin mä en näe sitä. Eli Avonin Color Trend Kiss and Go. Mä oon tosi paljon tykännyt. Tää on ollut itse asiassa mulla jo monta vuotta ja mä oon niin rakastanut tota väriä. Ja sit viimeinen on tämmönen hius. Ei siis he värin nimi ei ole hius. Tää on Vesrotzerin tämmönen ihan testeri. Tämmönen ihan punainen huulipuna. Ja tän värin nimi oli, missä se lukeekaan tossa, Orange Fusion. Ja siis tässä on ihan sikapitkä numerosarja, jota mä en lähde luettelemaan tätä. Mä en tiedä, löytyykö näitä enää sieltä Vesrotzerilta ees, koska tää on ihan jäisyksiä vanha. Mä itse asiassa löysin tän, kun mä siivsin mun huonetta. Mut mä rakastuin tuohon, koska toi on niin semmonen, mulla ei oo koskaan kirkkaampi suurpeen, mä rakastuin tuohon niin paljon. Mutta seuraava kysymys, eli lempi kynsilakka syksyllä. Ja siis mun ehdoton syksylemppari on tää kirkkaanpunainen. Mä itse asiassa sain tän mun 18-vuotissynttäri lahjaksi yhdeltä mun kaverilta. Kiitoksia vain hänelle, jos hän katsoo videota. Ja tää on siis Florman Pretty ja tän väri on P09. Tässä ei oo sitä oikein semmoista hienoa nimeä, mutta tämmönen. Ja nyt mä oon suunnitellut, että mä tekisin semmoset liukuärjetyt kynnet. Ja niin nyt mä laitan tää Lumenen Natural Codein Pink Punk 35. Ja sitten minkä mä sain Swap-lahjana Iinalta. Eli tää on Kone Helsingin 124. Itse asiassa tääkin on Florman se ylin johto tai jotain, koska se on tossa pielleen. Tossa pienellä on Kone Helsingin yläpuolella. Mutta tämmöset värit. Sitten lempikynttilä. Itse asiassa mä en kauheasti oo käyttänyt tuoksukynttilöitä, koska mulla niitä ei ole. Mulla on ihan aika vähän kynttilöitä vasta. Et koska mä oon aina pelannut tulta, mutta nyt mulla on semmonen pitkävartinen sytytin, niin mä uskallan sytyttää kynttilöitä. Mut mulla on yksi kynttilä, jota mä en oo koskaan polttanut, mutta tuoksu on aivan yli-ihana. Ja tää näyttääkin mun mielestä tosiaan ihanalta. Ja mä en ottanut siis tätä vielä tästä pahvirasiasta pois. Mä sain tän viime jouluna mun kummilta. Ja tää itse asiassa lukeekin kummiteksti. Tässä näin.
tää haisee aivan ihanalta. Tää on vaniljan tuoksunen kynttilä. Ja mä niin rakastan tätä. Tässä on tämmönen ihana metallinen kansikin tää ulkonäöltäkin. Tää on niin kaunis. Täällä on tämmöisiä pieniä kukkia ja kaikkea. Mä niin rakastan tätä kynttilää. Kun malttais vaan polttaa tän vielä joskus. 4. eli lempisyksyn trendi. Mä en kauheasti lopulta trendejä seuraile. Enkä mä tiedä, onko tää, minkä mä sanon, edes trendi, mutta siis sukkahousut, pitkävartiset sukat, sitten neule ja hame. Siis mä itse tykkään siitä yhdistelmää ihan sikana. Ja mä oon nähnyt niitä jollakin tyypeillä päällä, lehdissä ja näin. Siis mä niin rakastan sitä, mun mielestä se on niin ihana yhdistelmä. Ja 5. eli onko jotain syksy-traditiota. Ja mä en tiedä tätäkään, että onko tää oikeesti traditio, mutta yleensä syksyisin mä vähän järjestelen, mitä vähän pystyn järjestellä mun huoneesta. Eli huonekaluja mä en voi siirrellä. Mutta siis, joo, mä katson tonne noin, koska tuolla on mun huone. Mä oon tällä hetkellä täällä mun olohuoneessa. Tavallaan. Mä en tiedä, onko tää olohuone. On tää. Mun kategoriassa on. Niin tuolla vähän järjestellyt jotain koristeita ja tälleen. Laittanut kynttilöitä ja sitten mä vaihdoin noi vaatteet. Niinku se, siinä muutan huone syksyyn tässä siinä videossa vähän näkyy. Eli esimerkiksi mä vaihdan noi vaatteet tonne niinku eri vaatteet. Vaaterekkiin, että sit tulee vähän syksyisempi. Ja sitten niinku siinä videolla ei näkynyt, mutta kunhan mä löydän mun valot, niin mä lisään niitäkin ympäri mun huonetta. Kaikki semmosia pieniä valoja. Ja sori, mulla on vähän tämmönen ääni, koska mulla tuli flunssa tossa justiin, niin mun ääni on vähän tämmönen painuksis oleva. Lempijuoma syksyllä. Ja siis mulla ei erityisesti ole syksyllä niinku semmoista lempparijuomaa, mutta mä tykkään tosi paljon tuollaista mustaherkkamehusta, niinku oma tekemästä. Se on mun mielestä aivan ylihyvää. Että etenkin syksyllä se on semmonen, jos se on justiin tulee siitä mehumaijasta, niin siis se on niin hyvää, lämmintä mustaherkkamehua. Lempivälipala syksyllä. Mulle ei erityisesti ole syksy ja kevät ja kesä ja talvi välipaloja, mutta siis yleensä ottaen mun lemppari välipala on joko ihan normi joku leipä, joka on paahdettu. Ja mä en siis yleensä laita leivän päälle mitään, mutta siis paahdettu leipä. Mutta enemmän mä ehkä syön maustamatonta jogurttia, soijajogurttia tarkalleen ottaen. Ja sitten mä laitan siihen joko marjoja tai sitten mä laitan sinne, nyt katsos päästä se sana, mysliä. Ja siis etenkin mä tykkään siitä, jos on marjoja, siitä myslistä, se on mun mielestä aivan älyttömän hyvää. Niin mä yleensä laitan sitä siihen ja bueno. Lempiasia syksyssä. Ja mä en niin kun kauheasti tykkää syksystä silleen, että mä en tykkää kylmästä säästä yhtään. Tai niin kun siitä kuinka pimeitä on syksyllä. Mä en tykkää. Mutta se jos jotakin pitää sanoa kivaa syksystä, niin se on lehtien värit on ihanat. Ja sit se, että saa laittaa kaikkia lämpimiä villaneuleita. Joo, mulla taitaa olla ihan sikamonella videolla. Justiin tää neula, koska tää on yksi mun lemppareista. Niin. Lempivaate syksyllä. Ja mä vallan sanoinkin. Yksi on niistä tää. Ja siis muutenkin neuleet. Semmoset ihanat löysät neuleet. Ja niitä onkin kertonut ihan sikana tänä vuonna. Mä oon niinku koonnut lisää mun kokoelmaa. Ja siis mä niin rakastan niitä. Ne on niin ihanasti vetää vaan joku
neule. Ja sitten yleisesti mä tykkään yhdistää se just jonkun hameen ja pitkät sukat. Siis, ihanaa. Ja siis lempiasuste. Nyt mulla on sukki alkapuolella. Eli villasukat. Tässä onkin yhdet mun lempparit. Nää on mun mielestä ihan ylisukat, tämmöset haitarivillisukat. Ja toiset mun lempparit, ne itse asiassa meni tän lattialle. On tämmöset villasukat, mitkä näyttää ihan joltain tennareilta tai joltain. Nää on mun mielestä aivan yli-ihanat. Ihanat laittaa jalkaan. Nää näyttää ihan ylikivalta. Siis mulla löytyy villasukkia siis melkein joka värissä. Siis, ja mulla on ihan älyttömästi villasukkia. Mulla on sellainen iso korillinen villasukkia, koska mä vaan niin rakastan. Villasukat on ehdottomasti mun lempiasuste syksyllä. Onko se asuste? On mun mielestä. Niin, siis villasukat. Ja siis toinen mitä mä tykkään on sitten niinku tämmöset saappaat kenkinä. Mä tykkään sikana, mulla on yhdet ruskeat saappaat. Sitten mulla on nilkkurit, semmoset mustat. Itse asiassa ne nilkkurit oli silleen, että mä en mennyt aluksi ottaa niitä, mutta äiti, että otan nyt, että niille tulee käyttöä. Niin mä oon käyttänyt niitä siis viime vuonna ihan sikana. Ihan älyttömästi. Siis niillä oli niin mukava kävellä. Siis mä tykkään, että on korkoa ehdottomasti. Että kun mä oon ite aika lyhyt, niin mä tykkään korollisista. Mut siis, ehkä huomasitko mä vähän kurottelin äsken tonne. Ja siis tänään äiti osti mulle tämmöset ihanat kengät. Siis nää on ihan halpahallista lasten osastolta. Siis tämmöset ihan yli-ihanat tämmöset karvatennarit. Ja siis mä rakastan lastenosaston kengissä sitä, että kun niissä on tää vetskari, se on mun mielestä aivan ihanan näköinen ja nää on helpot. Mut siis tää, miltä se näyttääkin, niin se on ylikiva. Etenkin näissä se näyttää tosi kivalta. Ja mä tykkään näissä, kun näissä on tämmöset lenkit tällä kertaa. Että kun ei oo niitä normi, mitkä tennarissa yleensä on, semmoset reijät, vaan sitten tämmöset. Siis nää näyttää mun mielestä niin ihanalta. Siis kun nää on sitten, nää ainakin tuntui tossa, mitä mä vähän tänään pidin niitä, kun mä kävelin toiselta puolelta tänne puolelle. Ja mä pidin ne matkalla, ja siis ne on niin lämpimät ja ne on niin ihanan tuntuiset jalassa. Mä niin rakastuin näihin. Mä en itse asiassa ennemmin edes kauheasti käyttänyt tennareita. Mutta tänä vuonna, siis kirppareilta, mä oon löytänyt niin ihania tennareita. Tai ennemmin mulla on ollut yhdet vaaleanpunaiset tennarit. Ja sitten nyt mä oon ostanut pinkit tennarit. Ja joo, mä ostan tonne, koska tuolla on kenkähylly. Ja siis sitten itse asiassa mä huomasinkin tossa syksymällä, että joo, mulla onkin mustat tennarikin vielä. Siis, ja kaikki on lasten kokoja, koska mä olen pienijalkainen. Niin. Mutta mä en tiedä, tästä tuli varmaan aivan älyttömän pitkä video. Joten toivottavasti tykkäsitte ja me nähdään ensi videossa. Moikka!